sitä ollaan Lahdessa tällä kertaa. Ja nyt, mä en tiedä onko tää pitkä kesä vai mikä mulla tuntuu raskaana sydämellä. Mut Cheek nousee pian viimeistä kertaa tonne Lahden lavalle. Ja mehän nähtiin Cheek viime viikolla myös Blockfesteillä. Tervehdys! Tuttuja äijä. Tuttuja äijä. Tuu sisään. Missä vaiheessa sulla on ehkä kolahtanut se, että se Lahti tulee sieltä päälle ja sitten kaikki loppuu? Kaikki tää loppuu, tää kiertoelämä, joo. Vai onko se kolahtanut vielä? Yhden kerran sunnuntai-aamuna. Oltiin palattu yöllä Ilosaaresta. Tai se saattoi kyllä kolahtaa vähän siinä Dösässäkin, kun hyppäsin keikkadösään. Me päätettiin lähteä keikan jälkeen ajaa. Ja sitten siellä mä katon meidän kiertueen jengi bailaa Dösässä ja pitää bileitä. Ja mä katon niitä ihmisiä ja mä oon siinä hiljaa ja kattelen ja mietin, että hitto, tää on siistiä hommaa. Ja voi hitto, tässä on paljon hyvää. Ja sitten aamulla, kun mä heräsin, niin mä ihan hetkeksi, silleen, minuutin kaksi, olin silleen, että wow! Että nyt tää on niin kuin lähellä, että tässä on kuukausi aikaa enää. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Koko ajan niin homma on kasvanut vaan isommaksi, mutta jos sä katsot omaa matkaa taaksepäin, niin mitkä on ne asiat, mitä sä kaipaat sieltä ura alkuajoilta? Kyllä mä niin kuin kaipaan sitä niin kuin nuoruuden intoa ja sitä vilpittömyyttä. Varmaan perhana inhosin silloin langallisia mikrofoneja, mutta niitäkin ehkä kaipaa jo. Langallinen mikki, nuori sonni, täynnä intoa. Vaikka ei osaa mitään, niin painaa silti ja ei ole mitään tietoa mistään, mutta kunhan tehdään räppiä vaan, niin se on mageeta. Niin toi aika on niin tosi kaukana. Vaikka edelleen niin kuin kaikki on siistiä, niin se oli erilaista. Mä vääntelin just niitä oman levyn kansiisi, leikkailin ja liimailin ja painoin sinne. En mä niin kuin haluaisi olla siinä pisteessä nyt, mutta mä vaan niin kuin kaipaan sitä niin kuin, silloin, kun se oli niin kuin kaikista eniten siinä ytimessä, kaikista eniten aidointa, mihin ei liittynyt mitään muuta kuin se, että oli kiva järjestää bileet ja päästä räppään. Lahti! Se oli kun tohonkin saakka tuntui liekit. Ja toi on siis eka biisi, mikä mä oon ikinä kuullut livenä Kuppilassa, kun mä olin kattoo Cheekkiä joskin numero paikallisessa. Ja se sanoi kans itse, että se on yksi tärkein biisei se uralla. Kuitenkin Avoimitun kiesi oli ensimmäinen levyyhtiön kautta tullut biisi, joka nosti sen siihen, että saatiin hyvin keikkaa ja päästiin tekemään. Sitten Liekeissä 4 vuotta myöhemmin oli se biisi, joka sitten nosti taas keikkageimin niin kuin tuplasti paremmalle tasolle ja jengi oli enemmän mestoilla ja keikkaa oli enemmän ja oli niin helvetin hienoa. Ja 4 vuotta sen jälkeen 2012 Sokka irti ja Sokka irti -albumi ja sitten 2012 se hirveä niin kuin myötätuuli, mikä siitä lähti, niin ne on sellaiset niin kuin hetket, missä on niin kuin aina muuttunut jokin. Tauolta palatessa sä päätit kans niin kuin ottaa tän elämäntyylin takas kaikki ne niin kuin hyvinä ja huonoille puolina. Ja sä kuvailit silloin paluhaastattelussa kanssa niin kuin niitä varjopuolia jotenkin niin kuin kultaiseksi kalteriksi. Joo, mikä niin kuin olla, tähän alaan ja uraan kanssa liittyy. Niin miten paljon ne on varjostanut sua sitten tässä kuluneen 3 vuoden aikana? Vähemmän kuin ennen. Varmaan tehtiin niitä haastatteluita juurikin tässä huoneessa 2015 ennen Blockfestin niistä niin kuin paluukeikkaa. Silloin multa ei ollut tullut myyntiin vielä jäähallien liput, eikä ollut tullut Alfa Omega-albumi ulos. Et ne oli niin kuin ne 2 seuraavaa paikkaa, mitkä oli niin kuin kovin niin kuin paineistavia ja sä et tiedä mitä tapahtuu. No sit me myydään ne jäähallit silleen aika vikkelää loppuun siitä. Ja Alfa Omega menee 10/10 ekaa kertaa käsittääkseni maailmassa Spotifyhin.
listalle. Niin sen jälkeen oli silleen, että okei, hallussa. ja sen jälkeen niin mulla ei ole ollut oikeastaan enää tollasia paineita. En mä niinku todellakaan sano, että tää olisi ollut helppo matka. Ja että se tie siihen, että joka vuosi ollaan tuo festareiden viimeisiä niin kuin headliner-sloteissa, ei se ole mikään helppo homma. Se on joka vuosi sun pitää olla se artisti, joka pitää ne ihmiset siellä siihen viimeiseen keikkaan asti. Ja totta kai siihen kultaisiin kaltereihin liittyy kaikki toi, mitä ei nyt jaksa silleen niin kuin liikaa aina manaakkaan, mutta kaikki toi just yksityisyyden menettäminen ja se, että ja se, siihen liittyvät niin kuin lieveilmiöt. Mä oon yrittänyt käsitellä sitäkin ja mä oon jotenkin päässyt parempaa paikkaa pääni sisällä. Niin ja paljonhan noistakin on puhuttu just esimerkiksi Case Avisiin takia. Just tälleen. Niin miten sä näet ehkä Suomessa sitten, että noita asioita käsitellään siihen, että levyyhtiön suunnalta ja autetaan artistia? No mä en voi puhua kenenkään muun puolesta kuin omastani. Et mulla on ollut toi Karla, joka on niinku, kenen kanssa me puhutaan hyvin syvällisiä ja tärkeitä keskusteluita. Et se on ollut ihan korvaamaton tuossa puolella, että en mä sitten muuta täältä niinku sille ei tarvinnut. Ja sitten totta kai mun niinku keikkaryhmä, ja TS ja Luoma ja Remone ja toi niinku se autoterapia, kun siellä istutaan, niin kyllä siellä asioista jutellaan ja se on tärkeet. Kiitollinen fiilis kaikille teille, että mä saan tulla tänne Lahteen takaisin, te olette tullut tänne katsomaan, mä saan lopettaa just tässä paikassa teidän kanssa. Kiitos kaikille. Mä en ole ihan varma, että herkistyks Jare äsken vähän, kun hän kiitti Lahteen. Ja sanohan se kyllä siellä niin kuin blogeillakin, että tää on merkityksellistä hänelle, että tää on just Lahdessa tää viimeinen keikka. Se oli täydellinen idea mun friendiltä Samorapi-järjestöön perustajalta Oskari Hakalalta. Kun se heitti mulle, että Jare, että mä tiedän, että et sä minnekään tonne tai sinne Stadikalle on menossa, että sä lopetat Lahden mäkimontus. Mä olin koko ajan silleen, että missä, miten. Ja sit se heittää ton ja se oli niinku päivänselvä. Se oli niinku ihan niinku täydellinen. Faija ja Vaari oli mäkimiehiä ja tiedät sä, mä oon siellä. Mun ensimmäiset kokemukset Lahdesta on siitä. Siis mä oon, silloin kun mä oon ensimmäistä kertaa mennyt Lahteen, niin mä oon mennyt Salpausselän kisoihin, kattonut kun jengi hyppää mäkeä ja syönyt triplenkkiä ja taputtanut. Ja että se on mun Lahti, on siinä. Mitä sä haluat sanoa kaikille niin kuin näille faneille, jotka tällä hetkellä ehkä kans sitä vähän tiedottomassa tilassa elää? Joo, mulla on tullut paljon viestejä kyllä nyt mitä lähemmäs mennään, sitten enemmän tuntuu, että tulee tuolta somen kautta viestiä ja kaikkea. Niin kyllä se kuitenkin se, että musiikki on ikuista, se on varmaan niin kuin päämesitsi, että ei ne biisit mihinkään katoa. Enkä mäkään täältä mihinkään katoa. Niin kuin ihmisenä. Uutta musaa ei tuu ja keikkaa ei tuu, mutta blästätkää vanhoi träkkejä, hei. Rap laulaa vapaa päivä ja avaimet mun kiesiin ja kaikki muut klassikot. Onks tässä mitään järkeä tässä show koossa? Ei tässä on mitään järkeä, aivan sairaan kokoinen take. Meillä vasta selkää! Meillä vasta selkää! No oli liikaa, Ei ole! Tää on niin iso show, et mikään ei ole liikaa! Jos puhutaan biisinteosta, niin sullakin vuosien varrella on ollut paljon hetkiä, että sä saat jonkun idean. Ja sit se pitää päästä toteuttaa. Niin mites jatkossa? Jos sulla tulee joku hyvä idea, niin ootko sä miettinyt, että miten sä oot käsitellä niitä hetkiä, kun periaatteessa sitä musaa ei enää tulla tekemään siinä, vaikka se idea olisi kuinka hyvä? No mä voin heittää sen Lukakselle ja kysyä, että onko tää sun mielestä hyvä idea. Joo, mä tuossa pari biisiä, mä ostin sellaisen pienen pimputtimen. Niin pieno vai? No joo, sellaisen jonkun perhanan kiipparin. Niin.
ja tota, kun kasasin sellainen studiolaitteisto on tuohon mun yläkertaan, niin mutta en mä oon nyt siellä hovin aktiivisesti tehnyt, mutta kyllä mä pari biisiä niin kuin kertsin tota sanotin ja sävelsin, että katsotaan, jos joskus tulisi joku biisi, minkä mä olisin niin kuin itse lauleskellut ja kirjoittanut niin kuin, kertosäkeen jollekin toiselle artistille. Räppejä ei koskaan toiselle voi kirjoittaa, se on aina räppäri oma tehtävä kirjoittaa omat säkeistönsä, mutta biisi-ideoita voi kyllä heittää. Nyt on tullut Veitsin uran viimeisen biisin aika. Antakaa me näytä, miten saatetaan saakka finaaliin. Mitä sä, Cheek, koet sit sun oman merkityksen suomi-räpin alalla? Kyllä mä niinku koen, että mä oon jotain ovia avannut tässä ja muuttanut joitain standardeja, jotka on ollut pitkään alalla. Et vähän niinku murtanut standardeja, mennyt omaa suuntaan ja ehkä siihen suuntaan on sitten jotkut toisetkin lähtenyt. Ja mä oon ollut mukana nostamassa suomalaista hiphoppia tietoisuuteen ja sieltä niinku alusta asti. Joitain uusia asioita se on tehnyt, jotka on sitten saattanut jäädä jotenkin tälle alalle uusiksi tavoiksi tehdä. Mä ajattelin, että mä oisin itkenyt tää keikalla päätteeksi, mut se, kuinka itse varma Jare oli blogeilla haastattelussa, antoi mullekin voimaa. Mikä keikka? Mikä vitsin keikka? 2,5 tuntia tällaista tykitystä, viimeistä kertaa. Ja ehkä tossa on niinku just se juttu, mikä teki mäkin niin paljon rakasta Cheekkiä, tai tarkalleen ottaa niinku Jarea, joka on siinä äärirajoilla biisissä. Et vaikka me ollaan Suomessa 5-6 miljoonaa ihmisen maa, ei oo mitään limittejä siihen, mitä voi tehdä, jos päättää tehdä jotain ja ottaa se oma juttunsa. Mut kiitoksia tästä. Kiitoksia myös tästä kesästä. Ollu ihan hullu meininki. Mä lähden lomalle Lappiin. Kiitos!